Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienimmälle, pisimpään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavan kakkoskanavalle. Minun nimeni on Sirter, ja tänään jatkamme Sporea. Ja Badass Killing Machine on nyt liikenteessä. Ei nyt ehkä ihan vähän täydellinen semmonen, mutta close enough. Eli let's go kill something. Ja kerätään osia. Mistähän me löydettäis tehtäviä? Tai jotakin, mistä me saatais... Tuota! No, mitä hitto on strannut taas? Let's keep killing! Oh, fuck right! Mä unohdin semmoisen pikku detailin, mut puuttuu ne omat tyypit. I'm going to go back. Kerätään omat tyypit. Kun mulla on tosiaan vain yksi oma tyyppi, jos missä siitä. Onko siinä vielä jotain? Jep, näin, back to base. Retreat! Ja kyllä mä sönkötän suomea ja englantia yhtä aikaa. Make sense not. Hei! Juu! Let's fight! Sä tanssit. Sitten, lisää. Suhun mä en voi koskea, kun sulla on tommonen. Sitten, mitä sä haluut? Nää johat menee helpolla. Noni. Let's go! Nythän mulla olisi rahaa vaihtaa se suu parhaimpaan, koska mä pystyn myymään vanhan suun, mutta... Kun tääkin on näitä niin paljon, näitä kamoja. Keräsikö sä se? Noin, nyt se tuisin. Ai, lapetaan loppuun. Ei tää nyt ihan älyttömästi parantunut tää tappelu, että... Ja kun siis toisaalta helaahan tässä tarvittaisi enemmän. Ja montako vielä tarvitaan? 3. Kauheet on jo... No joo, ei se nyt kauheasti menettänyt, että... Sinänsä nähtävästi tässä ei pysty tekemään semmoista kauhean OP-tyyppiä. Et aina niinku tota... Oh shit. No. Yeah. Bye now. Yeah. Badass Killing Machine on tällä hetkellä viisas. Onneksi olkoon aivosi ovat kasvaneet täyteen kokoonsa ja ne ovat täynnä pirteitä aivosoluja. Nyt voit kehittää otustasi ja edetä heimopeliin. Heimopeliin. Nice. Muodesta heimon aikoinkin. Voit käydä editorissa vielä nyt. Eli se tarkoittaa sitä, että tonne mä menen, jos mä haluan tehdä sen muutoksen. Heippa! Was nice meeting you. I'm just kidding. It was okay. Noin, eli tota... Tossa on tommonen. Tuleeks tästä rahaa? No ei. Kun siis se ehdotti käsiä, mutta tota... Siis saattaahan se olla, että nyt kun mä... Jos mä nyt meen ostaa jotakin, niin sillä ei ole yhtään mitään merkitystä minkään kanssa. Mitä sä sekoilet siellä? Tuutaa! Miksi ei muuta ampunut? Okei. Wow, mistäs mun helat kasvoi yhtäkkiä noin 96? That's quite badass. Vähän jättelkaa kattamille, mistä olisiko mitään. Se, että meidän kattelee jotain tyhmää, ei tarvitse. Se jättelä, kun on jotain tyhmää. Thank you.
Niin, come on. Ammu se. Thanks. Oikin siinä? Yksi vielä. Siinä. No, nyt kyllä tämmöstä lasta haluis, mutta... Sitten. Assemble your... heimo. Ei näistä kauheasti tunt rahaa. Mä veikkaan, että se on tehty nyt sit silleen. Elikkä käykö mä nyt vaihtamassa tota joko jalan paremmaksi, vai sitten suun vaihan paremmaksi? Mitä nää? Moi. What's up, dudes? Eikö te ootte hei näitä? Kato, mä oon jo luovuttamassa ja sitten te tulittekin takaisin. Snipe smithing room once. Ah, tässähän on monta osaa. Hyvällä tuurilla löytyy jotain kivaa. Siitä tuli hurmaaminen. Joku siis näitä on niin älyttömästi näitä osia. Ja varsinkin jos olet ostanut sen lisäosan, niin tota siis sä joudut varmaan kerään kaikki lisäosankin kamat erikseen, ja niinhän siis joudutkin. Elikkä se on niinku ihan älyttöntää niinku tota... Se aika, minkä sun pitäisi laittaa tähän peliin, jos sä haluut tän niinku 100-prosessisesti läpi. Kehtaisin mä veikkailla tonne. Mut kerätään tästä nyt näin. Painotaan sitten tekee viimeinen muokkaus. Ja mä aion tehdä se viimeisen muokkauksen siis silleen, että mä klikkaan tota evoluutiopainiketta. Koska siis mä nyt ymmärsin, että peli tarkoitti, että mä teen sen sitä kautta. Jos ei se onnistu, niin sitten fine, ei tuu parempaa ukkoa, että mulle jää rahaa johonkin seuraavaan vaiheeseen. Mitä liekää mä sitten heimossa teen, sua nälkä. No, syöppä siitä. Nam nam nam. Nam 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 nam. Ja sitten vielä jotakin. Siitä. Klik, klik. No ei sitten. Klik nyt. Klik. Fine. Siis sulla on tarttuimet. No. Ai, let's go koti, joka on tossa suunnassa. Tuolla juoksee joku, mutta en mä tiedä, vähempää välittää tollasesta. Ei oo muuten kova tyyppikään, että... Menkääs pois, ei puhu mitään tekemistä tommosen kanssa. Ai, eli nyt mä klikkaan tuota painiketta ja let's hope for the best. Ja nähtävästi tässä ei sitä muokata. Toimisijoituksena ovat kehittäneet jälleen uudenlaisia määrittävän piirteen. Heimopelissä käytettävissä on uusia ominaisuuksia. Niin tässä näkyy kaikki mitä mä oon kerännyt. Sukupolvi noin, sit menty tänne. Ytökkätiä. Aha, siis nyt musta on tuu sahallista. Okei, okay, that's funny. 4 300 000 000 vuotta. What? Mhm. Aha, niin, siis sopea aivan. Elikkä mihin suuntaan tää on, niin mä menen alaspäin koko ajan. Joo, elikkä nähtävästi ei. Eikö tulehan tää muokkaus tänne? Hyvä juttu. Noniin. Ei sit yhtään extra cashia viittynyt antaa, eipä siinä mitään, no sautuakaan. Pyrähdys! Aina nyt vaan. Mulla ei oo pyrähdystä tällä hetkellä tietenkään ollenkaan. Et pitäisikö semmonen hommana? Sehän on siis sprintti, juoksu. Et sitten tietenkin on niinku näitä muita. Niin nythän täällä on sit tämmönen niinku, tota toi on isku, sit tässä oli sylkeminen on vitosen taso. Eli jos mä otan tommosen tuubin tuot pois. Mut mä en saa tästä kuin 75 takaisin vaan. Mä sain täyhin. No niin, nyt on sylkeminenkin taso 5. Ja nyt sitten tota, oliko se suu? Tonne, ja mä halusin ton. 250, mä saan susta 75. Hauskaa, kun mä oon tämmönen kasvis... Ei! Nyt... Sinne.
No, niin mä oon kasvissyöjä, mä oon sit tämmönen niinku saavistaja. Noin. Eli se on nyt siinä, sit jäi töppöset puuttumaan tuolta yhdestä kohtaa meikäläistä, mut minkäs mahtaa. Eipäs kun tästä. Joo, mua ei ole mihinkään rahaa. Tämä on se, eli nyt on siis 355 on meikäläisen. Sit okei, onhan täällä nyt tää laulu on aika kova. Ja DNA tonnekin saisi uusia osia, mutta kun ei rahaa. Niin tämä on nyt sitten ei ole enää ötökkäteoa, tämä on nyt elikkä heimopeliin ollaan menossa, niin tää ei ole enää ötökkä. Tää on nytten mikä ötökkä, mikä se nyt voisi olla nyt niinku Homo sapiens, thanks. Kehittynty nyt. Yksi ötökkä teosta. Erittäin vaarallinen. Suositellaan pysyä sisätilaissa, kun teo on liikkeellä. Kehittynyt yksilö, joka teo on sitä erittäin vaarallinen, suositellaan pysyä sisätilaissa, kun teo on liikkeellä. That's badass. Otetaanko joku värittämässä vielä jotakin? Onks nää nyt, mikä tää on? Osittaiset tyyt, valmiit tyyt. Aha, siis hetkinen, niin, eli tää vaan tää nelossivu ainoastaan näitä. No minkäs näköinen tää? Yeah, not that great at all. No niin, pyöritäs nyt se vitsin väri sinne paikalle. Joo, tuo on kyllä nyt niin ruman näköinen ötökkä, että mä otan tuo. Thanks. Noni. Mitä nyt tapahtuu? Pam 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 pam. Siistimus. What? Ahaa, niin se keksi tulee. Okay, onneksi olkoon, siirryt seuraavaksi heimopeliin. Kiitoksia. Heimopeli, millainenhan peli tämä on? Kun meuhan oli periaatteessa heimu, jo tuossa äskeisessäkin. No onko se nyt vaan, että mä saan sitten enemmän? Might be. Näis kiva pelata tällaista niin aggressiivista puolta. Ei jää nyt rakennettu talo. Okei, okay, that's cool. Olet saanut katon pääsi päälle ja sytyttänyt lämpöä hehkuvan nuotion työkalujen ja rumpujen aika on koittanut. Ole kuitenkin varovainen, sillä pian lähiseudulla perustetaan lähiseudulle. No ei, kyllä se pitäisi olla lähiseudulle perustetaan muitakin heimoja, mutta siinä lukee lähiseudulla perustetaan muitakin heimoja. Pysy siis valppaana.
Johdatyt mahtavaa kolmen otuksen heimoa. Voit antaa komentoja yksittäisille heimon jäsenille tai ryhmille. Kun toimit muiden heimojen kanssa, edistyspaikki täyttyy. Katsotaanpas. No katsotaan. Tämä on voittit samaan se on kuin aikaisemminkin. Näiden tavoitteiden on tutustut. Mitä se on vieraille heimoeditorissa? Aha, selvä. Napsauta heimon majaa. Klikki, klikki, klikki. What? Siis napsauttamaan on hattukuvake, että voit siirtyä heimon jäsenen sivulle. Vie kohti sitten heimon jäsenen sivulle ja napsata sun muokkauspainiketta. Okei. Selvä homma. Siis tässä on hatut, naamiot, rintahartia, symboja. Yksityiskohat voittaa myös. Mikä peli? Keräys 2, taistelu 1, seurustelua, keräys, kunto. Taistelu 2, tältä johtaa. Taistelu 1. Höyhenhame. No kun nyt on ongelmat sinne. Missä se oli tässä taistelu? Tää on naamio. No, ne nyt on tossa. Mä en halua mitään noin silmät esille. Kuutta rahaakin häilyttömästi. Oiks täällä ei oo muuta taisteluun liittyvää? Ei, se oli toi. Mikä tää on? Päin. No, en täsmälleen samaa mieltä, dude. Sitten. Täällä oli kuntoa, taistelua kuntoa. Ne on tommonen. Tää on siis hartia. No siis mun hartiat on kyllä tossa silmien välissä, että... Tää on tähän tyhmää. Käännetään noit vähän. Joo, ne nyt on kyynärsuojat. Hei, sanokaa mitä sanotte. Minä sanon sitä. Näillä ei ole mitään tekemistä minkään kanssa. Joo, no niin, eli nyt se sai vähän asua itselleen. Eli suht taistelupainotteinen. Se tietenkin nythän unohinpa taas semmoisen hienon jutun, että todennäköisesti olisi riittänyt, että mä laitan vain yhden taistelupisteen kakkoselle, koska nää ei stäkkää nyt. Sitten, mitä täällä on? Mitä nää on? Liian kallis. Ah, shit. Voit liikuttaa kuvakulmaa. Näin voit. No. Kokeillaan. Okay, yes, let's try. Ta-ta-ta-ta, dudes. Pitää mä hiiren molemmat painikkeet alhaalla. No mulla rulla. Mä painan sitä. majakuvaketta. Minä klikkaan majakuvaketta. Miss mun maja? Tämä? Klik. Shit, miss mun majakuvake on? God damn it. Toi. Ei. Tähän te epäonnistu tähän näin, kun keskityin. Virkistävän sate tulipommi. Majakuvaketta. Hyvä, napsaita majakuvaketta pikkukartta. Au. Thanks. Hehehe. Onks tää mun heimuvuotta vai täältä heimuvuotta? Pitää hiiren vasennäppi painottaa ja rajaa ryhmäsi. Okei. Okay. Niin, eli tämähän on vaan siis nytten vaihtu strategiapeliksi tästä näin. Which is nice. Kerää merilevää ajaa, se oli niinku ihan täsmentänytkin, mitä mun täytyy kerätä. Merilevää. Minähän kerään merilevää. You tell me where is merilevää, niin minä kerään sitä. No, mä epäilen, että nois puissa oli merilevää, mutta... Napsauta majaa ja lisää poikanen. Mhm. I did that. Nyt se synty. Mari syntyi, okei. Okay.
Mä kerran deittailin Mari-nimistä henkilöä. Noni, what's now? Elikkä nyt mä voisin mennä tota ostamaan noit masinoita. Eli tää on sot. Okei, soittimet. Palavilla soituri. Noh. No eiköhän tää se on noinpä. Eli nyt on soihtuja. Sitten tota... Miksei tää yksi pikkunen kuumu, hei muu? No. Mä en ihan varma, että mikä se plääni tässä on tällä hetkellä, mitä täytyy tehdä. Aha, nyt tapahtuu, että... Hello, unkalapukalat. Joo, nyt mä oon ihan varma siitä, että tota se, kun mä laitoin noita asejuttuja itselleni. Planeetallesi perustettiin toinen heimo. James on siinä niinku torvella. Heimopäällikkö johtaa heimoasi. Jep, siellä näkyy. Heimo voi kyllä taistella ilman päällikköä, mutta heimosi välisiin seurusteluihin. Tarvitaan päällikköä. Päällikkö myös käyttää kaikkia heimon perimätaitoja. Kun haluat käyttää perimätaitoja, valitsen heimopäällikköä napsaa sitä huomista aitoa. Thanks. Eli se tarkoittaa varmaan näitä. Anna toiselle heimolle lahja, tee siihen vaikutusta ja hyökkää sen kimppuun. Mut siis noi on kyllä niin pätäs näköisiä tossa. Ai nyt siis... Mennäänkö oikeesti mä menen tästä läpi tonne? Mikähän mä en niinku... Pystykö vaan tosta valitsemaan kaikki pystyy. Hakekaapas soi nyt. Tuoms! Noni. Varmaan siihen lopettavienkin tämän jakson sitten tästä näin, kun saadaan... Tai itse asiassa teinpäs kuule silleen ilkeästi teille, että... Kun toi viimeinenkin saa soihdun... Nyt kaikilla on soihdut! Niin tuota... Tähän päättyykin tämä osa, ja tästä me menemme nyt sitten tuhoamaan tuon toisen heimon toivottavasti soihduilla. Ensi osassa! Kiitoksia! Näkemiin! Hup! Hup! Hup!